Nilkkakeili on tehty suojaan jalan luita, jos luistin painaa. Vedä nilkkakeeli siihen kohtaan nilkkaa, missä luistin painaa. Jos se on tämä sisäkehräsluu, niin vedä sitä nilkkakeeliä tänne syvemmälle sisään. Nilkkakeeli asettelun jälkeen laita sukka jalkaan keelin päälle kokonaan. Ja sen jälkeen aukaset luistimen kunnolla ja asettelet jalan hyvin sinne luistimeen. Ja sitten normaalisti nauhoitat. Nilkkakeeliä voi käyttää muuallakin kuin pelkästään luistimessa. Sä voit käyttää sitä laskettelumonossa, ylipäätänsä kengissä, jotka hiertää sun jalkoja. Sä voit käyttää tätä samaa keeliä useamman kerran, eli melkein vuoden. Tämä on käsinpestävä ja aina vaan uudelleen käytettävä. Ei muuta kuin kovaan käyttöön ja ilman mitään hiertymiä harjoittelemaan.